Tuossa ainakin viimeisen viikon aikana ne on kerännyt vaatteita sovittelemaan aika moneen kertaan, että ihan hyvä fiilis on. Ja arvon naiset ja muutamat miehet, ikävä kyllä, Markuskin löysi päälle pantavaa. Markus ja Sanna lumosivat ainakin ulkonäöllään. Eteenpäin menevissä askelissa kanta-askeleet jäi melkein joka kerta tekemättä. Swingmäisyys tästä tanssista jäi puuttumaan valitettavasti. Perinteinen ajatus on se, että pitäisi olla paljon röyhelöitä ja hörsyjä ja... Tää on ihana! Yeah. Mä haluun ainakin semmosia hörsälöitä. Kiikir kankelta se röyhelöpaino. Niin just semmonen. Kuvaa, kun mä laitan niinku housut jalkaan. Et varmaan kuvaa. Mä toivoisin, että mulla olisi neonkeltaista ja oranssia ja vihreitä ja... Mä voin kertoa sulle, että se valitettavasti et saa semmoista. Minkä värinen mulla? Musta. Aha. Sammat tähdessä tanssii pari numero 5. Markus Pöyhönen ja Sanna Hento. Markus ja Sanna, täällä rupeaa tänään niin kuin selvästi kaikki pistämään ihan niin kuin kovat peliin. Teilläkin oli niin intiimiä otetta siihen. Mitä sä oot nyt mieltä sun omasta sambasuorituksesta? Kyllä se ihan hyvin meni. Oliko se vartaloliike hyvin hallussa, mitä Sanna kehu? No kyllä mä aina pientä petrausta itseltäni toivon, mutta kyllä mä oon ihan tyytyväinen. Mitä Sanna, sä oot tästä urheilijanuorukaisesta nyt sitten tämän samban niin kuin jälkeen mieltä? Älyttömän hyvä samba oli. Ihan fiiliksi se meni.